Silloin kun me aloitettiin kovin kauan sitten, niin me oltiin kasa nuori jätkiä, jotka tykkäsivät pitsasta, kokiksesta ja pelaamisesta. Me ei paljon kelloa katsottu ja aika usein makupussikin oli toimistolla mukana, kun se vietettiin aikaa ja parsittiin ensimmäisiä tuotoksia kasaa. Kun sitten taas tänä päivänä me tehdään toimintaa räiskintäpelejä kansainväliseen levitykseen sekä itsellemme että aina myös partnereille. Kyllä tämä koko pelitouhu on niin hulluna hommaa, että ei tähän kannata lähteä, jos ei tätä rakasta. Mulle tärkeimpiä arvoja yrittäjänä ja työnteossa on oikeat ihmiset oikeissa roolissa oikeaan aikaan niin, että dynamiikka ja vuorovaikutus ihmisten kanssa toimii. Se on ehdottomasti kaikkein tärkeä. Sen jälkeen tulee opportunistinen asennoituminen tulevaisuuteen. Kaikkialla on haasteita, mutta jos asioihin suhtautuu optimistisesti, niistä haasteista pääsee yli.